No niin, nyt taas takaisin RTC:n pariin ja mä muokkasin tota Scar Classia pikkasen. Siinä on Assassin, Quickgrave ja Marksman tulee nyt specialist perkkeinä syynä, että Search and Destroy. Kokeillaan, mitä tästä tulee. Todennäköisesti tästä ei tule paljon mitään, kun mä kuitenkin yritän jonkun verran puhua tässä samalla, niin ST on kuitenkin niin kuin sellaista paljon varovaisempaa peliä, niin kuin kaikki tietää. Ainakin tuli hyvä kenttä Village, nyt sillä oikeastaan tää helpottaa Village ehkä vaan, kun tää on niinku... Mä saan pelattua paremmin sillä, että mä pysyn vähän etäällä vihollisista, niin... No niin, liityn peliin. Täällä on enemy UAV, aivan loistavaa. Se on aina kiva liittyä ST-peliin ilman Assassinia, ja sillä tulee vihollisten UAV. Ei se mitään. Ja, ei muu. Kiitos. Ollaan 1-0 häviöllä. Toivottavasti saas voitettu, kun viimeksi oli se hävitty peli, niin toivottavasti... Hei. Mä saan sut. Ei oikeastaan en mä jää sunkaan leikki. Sä oot ihan tyhmä. Mä oon mun tiimiläisen mennä. Siellä Yes. Sit sieltä se sniperi tahtomasta. Mä nähän sut. Ja tiimiläinen nappaa sen nadella. No, sama se. Ei sillä niin väliä. Kaveri pitää sniperilla. Mut hei, se ei ainakaan ottanut kakkosaseita esiin tota... Vaikka ne ei sillä tos vielä vissiin oikein ollut syytäkään, mutta... Mutta se ei ottanut kakkosaseita esiin. Hatun nosto siitä. Mä oon nyt idiootti, mä juoksen tästä keskeltä ja ihan vaan läpälää. Nyt mulla on Assassin käytössä. Se helpottaa kummasti oloa. Täällä on joku jätkä mukaan snakkerin. Ei. Kö? Ei. Ei se. Onks täällä taas sniper? Pensarika on vieres. Akki jätkä, akki. Sielu sniper! Olisiko täällä? Missä se on? Where are you? Siitähän se tuli. Meinannu vaan säikähdin tossa pikkasen, kun se vaan saman tien yllättää, mutta onneksi ei osunut muhun. Ois ollut meinaa vähän paskamainen tilanne. Ja onneksi se käytännössä juoksi suoraan mun tähtäimeen. Et. Half time. Ja alt 2 vihollista lähtien, meillä on 4 vastustajaa jäljellä. On plänäysvuoro, mutta ainakin me päästiin johtoon, et ei sen puolella. Et vaikuttaa ihan lupaavalta tää peli, et... Saatetaan jopa voittaakin hyvällä säkällä. Kun saas vielä kaikki spesiaalistonuks. Specialist bonus ja D-chanes. Älä yritä stunaa mut. Turhaan. Saisinko mä... Joo. Vakaa tähtää, niin jos se nyt tulee sieltä esiin. En kokeile heitä tonne aalle nade. Hyvällä säkällä mä saan tapon sieltä. Missäköhän... Uis, vittu mä pelästyn, kun tuolla oman puolella ne ampuu mun. No joo. Jype 9 pitäis olla final killcami. Siinä on taas pro-pelaaja. Meinaan vaan oikeesti siis tuon type 95 on aika skilliaseet vaan. Vaan skillipelaajat voi käyttää type 95. Jos nyt viikalla ruudilla saisin edes tappoja vähän enemmän, niin... Mä juoksen täältä takaa taas, mulla ei vieläkään oo Marksmanin, kun mä haluan ton Marksmanin kyllä. Se olisi yksi tappo, mulla olisi Marksmanin. Otetaan vaan nyt mä kuolen ja tulee viikalla ruudin sellaista, että spektataan vaan. Jee! Ai hemmettis tunnistuu, niin joo. Ei oo kivaa tämmönen.
Mä mietinkin, et siellä kuole, kuole, kuole! Ei, nyt mäkin kuole. Siin... Vittun pro-pelaaja saatana makaa siihen puskas. Jee. Yeah. Nyt Spectra. No se loppu siinä 4-1. Ja statsit 5-1. Mahtavaa. Mä tiedän, että joku oli pyytänyt Search and Destroyta. Live-kommentaru on mun mielestä vähän vaikeampi tehdä STstä, kun STstä tarvisi ehkä keskittyä enemmän, mutta mä silti toivon, että te tykkäsitte tästä ja taisi olla aika nopeeta. Eipä siinä oikeastaan mitään muuta, joten katsellaan seuraavassa episodissa. Morjes!